Anteeksi, onko toi sauna? En ole. Se on semmonen Conte Camero Obscura laiva. Tässä sisällä on maailma niinku ylös alasin. Ja... Ai mikä toi niinku on sitten? Se on niinku semmonen kelluva kamera. Kamera? Joo. Häh? Niin tuolla on linssit. Ja sitten laittaa 3D-lasit päähän. Ja sitten näkee niinku, siinä on semmonen valkokangas. Siitä näkee maailman ylös alasin. Mitä vittua, mäkin haluan. Kun on high tech.